Mitä? No niin. Mennään. Tulkaa mukaan. Lisa, herätys! Lisa! Se ei herä. Mä kerron äitille. Anteeksi, mutta nyt. Lisa herää. Ei kiinnosta. No niin. Ja nyt minä haluan tehdä keittokirjan noin. Mä en tykkää pistä. Toi herätti mut. No siitä mä vähän pelkäsinkin. No eipä sen mä pelännyt mitään. Törkeä. No vaikka herättikö se mut. Herätti. No joo, ja penkko mun hiukset, kun se meinasi ottaa mun pommoa taas. Isi! Wow. Onko sä saanut uuden meikkipään? No, on. Joo, amputoitiin jo. Oh. Ja multa tää käsi. Kauheeta. No niin, no siis mikä teillä oli? Ei mulla mikään ollut. Eiku ääni. No mä kuulin, kun te huusitte tuolla. No, kato kun toi Lollipop Lolisa Ilves, mikä se oli Elvis. Niin kato se tuli herättää mut ja melkein pälli mun ponnaari. Elvis! Anteeksi, mä oon vähän vanha, niin mä äsken. No niin, mitäs teet? En mä mitään tehnyt edes. No kyllä teet kuule! Wow! Toi oli oikein sille. Niin, oikein mä tiedän se kultsi. No niin. Mä häpeän. Dragon Laura. No. Tuutko sä mukaan yöunille? Joo, voisin mä tulla. Kello on 5 yöllä. Ai, onko? Ja. No niin, mennään nukkumaan. Minä teen teille huomiseksi puujaa. Ai joo, mut Elvis saa kaikkea muuta. nyt kun toi nukkuu toi Dragon Laura. Mä menen mä töihin. Joo, hieno mutsi. Nyt kun toi nukkuu toi Dragon Laura, voidaan pelastaa ja syytetään Elvistä. Oi mun puhelin soi. Ei joo. Se herätti mun. Joo, ei mitään. Se on niin sippuheni. Ei ole. Noniin. Ota toisen vielä. Elvis, tänne. Ja niin, Elvis, kato te täällä. Niin, mä ohjaan tuon. Sano pöö. Lujaa. Sano lujaa pöö. Kuka kehtaa herättää mut? Elvis! Mä kerron iskälle. Tyhmä. Tapas. Sensuroitu. Se keli on niinku nainen. Oho. Apua. No mikä nyt se Mun on? käsi lähti, Mä katon isin viestejä. Mun käsi lähti. Mä oon aika mummo. No niin, nyt mennään kuvaamaan Lolisaan. Äiti, tuo mun kännykkä. Ai. Kiitti. Mä katon niin sen Mä viestin. katoin sun viestit kyllä jo. Ai katoitko? Joo. Sä saat turpaat. Ne oli sun poikkikselta. No Se ei. vaan jotain pusipusia ja siellä lähti. No eihän. Hän nyt kato niitä. Mä katoin ne jo. No se vaan lähettelee. Mä oon katsonut. Et kato. Minä lähden nyt yötöihin. Äiti, et lähde, mä en kestä tonkaan olemista. Kato, se sotki mun hiuksekin. No iskä tulee vetää turpaa. Okei, moi moi. No niin, mitäs nyt tehdään?